No niin, se on Kyläkset täällä taas. Mä en tiedä mistä mä tällä kertaa puhuisin, mutta mä näytän vaikka mun ensimmäisen pelaamun tässä näin, mikä näkyy. Joo. Kiitos KKlle kun teit tämän. Tylsyydellä ei ole rajaa. No, näytetään sitten vaikka tavaroita. Ihan huviks. Jotain köyhää. Paskaa. Paskaa. Lisää paskaa. Paskempaa. Ja vielä kerran paskaa. Lisää paskaa. Ainut hauska mikä täällä on. Täällä. Noniin, voitteko te lopettaa sen meluumisen siinä taustalla? No sit pelaatte, mutta olkaa hiljaa. Joo. Räkästä ravitseva ees. Joo. Niin, tosiaan. Mistäs tästä nyt sitten alkaisi pölöttämään? Mä oon kyllä tässä varmaan puhunut aika satana kauan. Tää kommentaari on vitun laadukas, koska mä en keksi mitään puhumista. Voitte te lopettaa ton saatanan melumisen, kiitos. Mennään moikkaa Petri, jonnekin missä se on. Mä en tiedä missä se on. Jossain perseessä. Toisesta. Mutta. Niin. Voi vittu. No hajuakaan mistä mä kerran. Annan tästä vaikka omat merkkini. Eli ATKD, ystävänpäivä ja internetti ja Kimmo ja Nightmare ja näytetään täältä vielä. Jotain roskaa. Joo. Joo. En mä keksi mitään järkevää. Joo. Joo, tää on oikeesti aika vittu turha video. Mutta ainakin mä nyt sit puhun tässäkin taas jotain omaa. Niin joo. Pro Hotel Cinema muuten sit siirtys mulle, että se ei oo sitten enää dollin. Niin sinne saattaa tulla jotain kommentaaria, mut kyllä mä suurimman osan Terebelillä. Joo, joo. Mä lopetan nyt tähän. Ja nähdään seuraavassa kommentaarissa. Ja yksi juttu oli vielä, mä en muista enää mikä se oli. Olkaa nyt vittu hiljaa se. Kaverit, niin se on toi Jutsuka tossa takaan, kun sillä on jotain CPO-ongelmia. No ei vaan, se vaan riehuu, se on ihan liikaa ees. Mä halusin kiittää jotain tyyppiä, mutta mä en tiedä missä se on. Missä on? Ei oikeesti missä se on. Vittu mä en löydä sitä. Tuliko se minne? Missä se on? Ai niin, Habikselle kiitoksia, kun on tykännyt kovasti kommentaareista ja näin poispäin. Joo, mutta morjes.